Hyvää päivää, Antti Laasio, Huffeilta. Sä oot Ruotsista, Niili? Ei. Niili? Ei, joo, no, Niili. Jumalalta, pakko, jos täältä edes omistajat saa palkkaa. Kuinka tyhmä mies oikein voi olla? No niin, siellä meillä on Sini ja vakanssia vai? Who's the man? Hei. Minä vien. Kyllä. Sä mene suihkuun! Sä haiset! Paata! Ihan hetken. Ei. Sä oot vienyt pankkiin vähän muunnellut tilipäät. Joo, mutta ne naspiset nimitin! Firman pelottamiseksi, Antti! Mitä mä oon mennyt tekemään? Antti! Antti, apua! Vittu teitä miehiä vaivaa! Reitatte miettiä mitään. Muuta pois, mitä freelancerikin joskus saadaan?